Moikka, Jani Pyyhtiä tässä. Koin aikaisempina vuosina selkäkipuja. Tein tosi paljon vastaista treeniä ja ajattelin, että se auttaa että selkä ei kipeytyisi, mutta kyllä se vaan kipeytyi. Mulla oli jäänyt 2 tärkeää asiaa vähän syrjemmälle, eli selkärangan liikkuvuus ja selkärangan ja lantiokorin hallinta. Kun mä otin nämä 2 asiaa mukaan mun harjoitteluun, niin mun selkä ei ole enää kipeytynyt vuosia ja mä pystyn treenaamaan tosi tehokkaasti ilman mitään murheita. Selkärangan liikkuvuutta pitäisi tehdä kaikkiin liikesuuntiin ylä- ja alavartalon kautta. Liikesuuntia ovat kierto, sivutaivutus, pyöristys ja ojennussuunnat. Lantiokorin hallintaa ja selän hallintaa pitää harjoitella sen takia, että liikkeet ovat tehokkaampia ja turvallisempia selälle. Eli vahvan ja toimivan keskivartalon saavuttamiseksi pitäisi olla reenissä mukana selkärangan liikkuvuusharjoitteita, lantiokorin ja selän hallintaharjoitteita sekä tietysti voimaharjoitteita.